Luurankoisi isä humalassa vääntää rautalanka lauantaista modernia sätkää. Beduini ruinaa kamelia viluttaa pohjoisnapa kaukana Lemmenjoen erämaa. Kalsea vilutus, epäreilu johdatus, joku sanoo väärin, siitä tehdään vikailmoitus. Siitä tehdään vikailmoitus. Karibian barrakudan hampaista ajatus, Amazonin vuoksi berkuissa mielenosoitus. Kuivamaiden liskot silmistä sylkee verta, kun pelottaa ei karkuun pysty juoksee. Viidakko kuningas, sapeli ja tirikka, inuitti keuli Virtasen mopolla, Virtasen mopolla. Mimosalla draamaa, Mimosalle tänään on kaikki kovin vakavaa. Häntä harmistuttaa, hän pitää pikkuluennon, jossa kertoo taitavansa länkkärirodeon. Kuutamo kajastaa, kajarista popetaa, kasarista kajarin suppari hajoaa. Suppari hajoaa.